Pää vähän alemmas vielä päätä. Sori, et pääse esiintymään oikein kunnolla. Otappa se nyt se. Sun pitää ottaa se, hei ei noin. Ei vain, mutta ottaisin. Ota nyt, sä oot sillä lailla sinne. No jo hyvä, sä pidät ne kädet sylissä. Ja nyt otat niinku molemmilla käsillä otat sitä. Noin. Niin. Sehän on tiheessä. Lähtee just. Onko sulla miten pitkä jatkojohto siinä? Tähän. Molemmat ylettää siihen asti. Joo, no sitten ne pitää olla. Sä voisit mennä pikkasen. Sä voisit mennä pikkasen alemmas. Sä voisit mennä. No joo, kyllä se näin menee. Tulee ihan hyvä väri. Joo, tässä on kyllä täysi tekeminen. Että... Missä veri on? No niin, sitten veriassistentti paikalle. Sofia saa liiruttaa. Sofia saa liiruttaa. Nyt päässä lapsi siihen lattialle silleen niin kuin se oli, että saat sen otettua siitä. Ja sä kaadat sitä verta sen lapsen päälle sillä että et kaada kaikkea. Sitä menee lattialle, toivottavasti sulla on se muovi alla, kun sä istut sinne, että sun housut ei mene. Ei se nyt varmaan sinne asti, koska tuossa on tuo, niin että jos täällä on oikein kallistettu, niin... Elikkä siis vääntää... Nyt väistäkää vähän, tai mä tallon teidän käsiä, mä en ehdi katsoa. Kaavat sen... Joo, kaadat siihen sen... Ihan... Niin, siihen vaan ihan pläts. Pläts. Niin, siitä vaan reippaasti. No analla, älä, se pitää imeä, voi hitsi. No joo, ei se mitään, ei se imeily niin ehkä. Ja nyt menet kauemmas siitä. Mä otan tälle ensin ja sitten mä otan silleen, että sitä on tuolla... Niin mä otan ensin tuosta. Kato alaspäin. Alemmas. Sun naama näkyy ihan liikaa. Itse, joo. Noin. Vielä vähän alemmas. Ootko hyvä ottanut? Stuntti. Tämä on stuntin hommaa nyt tämä sitten. Otetaanpas semmoiseksi. Joo, ja nyt kaavat sitä sen syliin. Ja aloitat sitä helmasta, niin että se niin jatkuu se veri siitä lapsesta sinne. Niin kuin tarun syliin. Niin. Tässä. Niin, siitä niin. Ja siitä kaavat sinne niin noin polvielille. Sun pitää panna ne kädet nyt siihen, että se veri tulee sun käsiin. Sopi? Niin, vielä käsiin. Okei, otat sä sormukset pois? No ne lähtee kyllä pesemään, se on vaan verta, että ei se niinku syövitä eikä lisää. Sä voit hölvätä kaiken sen veren sieltä pullosta nyt siihen. Ihan. No mitä nyt, tuntevatko tytöt tyydytystä? Tää on vielä täällä. Miten paljon? No antaa olla, eikä minä niin hirveästi tästä. No tuossa se etenee hyvin tuossa lattialla. Se näyttää ihan mustalta. Näyttää, jos on käsissä, se näyttää tosi hyvältä. Sitten joka vähän tämmöistä pientä vaan. Alemmas naamaa. Hei, kato vähän omalle oikealle. Pikkasen liikautat 5 senttiä. Joo. Tekee kellään pahaa, tulee teille huono olo veren näkemisestä. Mun varjo meni pitkin edessä tuossa kulmassa, että tää ei voi käyttää. Ei tuu. Jokainen on tottunut jo katselemaan verta.
Nyt sun pitää kääntää sitä päätä sinne päinvastaisen suuntaan pikkasen, että mä saan. Ajatella, että toinen joutuu esiintymään elokuvassa sillä, että kukaan ei tiedä kukaan sen. Ja nyt sun pitää ottaa se sitten ja painaa siihen. Antaanko mä sen? Joo. No, tyydyttääkö tämä teidän dramatiikan tajuun? Otan mitä tuosta vähän eri kulmasta. No silleen, että siihen saa ympättyä niitä ajattelin, että se on aika hyvä psykohta, että menee tänne. No, kylläpä se valuu hitaasti. Valuu nyt vähän nopeammin. Kuka on hyvä siivoamaan, kuka osaa putsata sen tuosta, suihkuttaa sen tonne sillä lailla, että se ei leviä ympäri seinää. Varmaan lelu istuu kohta. Tosi hyvä. Hieno kuva, tosi hieno kuva. Kaakellinen pesuhuone, oikein karu tämmönen kuin joku. Nyt se valuu sinne. Joo, niin sekin. Olen silmäkovana seurannut koko ajan. Ups. Ja purkissa. Nyt voit katsoa tänne päin hymyillä voiton riemuissa. Älä paljon pistänyt sitten. Sori, kun katon. Aika kauas meni. No, ei kyllä se sieltä tule. Joo. Lähdekö mä tästä jo pois vai? Älä lähde. Hei. Pistä siihen sen jalkojen välillä. Tai mene sinne nurkkaan sen veriläisken päälle seisomaan. Hei. Ai sinne tulee. Mitä? Niin. Sulla on keskenmeno. Jalkoja pitkin kannata laittaa. No jalkoja pitkin voisi laittaa. No joo, sotketaan nyt sitten toinen uudestaan. Ei sotketa uudestaan. Raukkus on varmaan kärsinyt. Oletko kärsinyt tarpeeksi vai sotketaanko lisää? Sotketaan lisää. Sitä lisää, jee. No vois sitä vähän ehkä laittaa. Joo. Sammuta huippu. Pääs sillä lailla jalka tällä tavalla ja paat tästä valumaan tästä. Hyvin, tuot kylmää. Sisään. Ei, älä niin korkealta päin, paa sitten vähän porlut. No just, hyvä. Nyt pankaa vaan se pullo pois, ei sitä nyt hirveästi tarvitse, se on viitteellistä. Joo, suihkuta. Ei. Tää elokuvien tekeminen on yleensä sellaista, että se on sellaista hirveän paljon pitää odottaa ja jauhaa paskaa ja kirjoittaa ja miettiä ja suunnitella ja laskea rahaa. Mutta kaikkein hauskinta on sitten se, että kun pääsee tekemään jotain tällaista ja saa improvisoida, tehdä jotain ihan niinku tämmöstä. Pistä tuohon 0,5 metriä tuosta viemeristä pikkasen sitä vettä. Vähän tän. Siihen niin. Sitten pääs siihen viemärin viereen siihen, missä on se musta koloni. Just, oi, ihan hirveä vero.